Hyvää iltapäivää kaikille. Kello on yksi ja aloitetaan tämä Vanhuus-hankkeen kolmas iso webinaari. Meillä oli ensimmäinen webinaari toukokuussa liittyen lapsen kohdistuvan väkivallan epäilyä, miten toimia, jos epäilee lapsen kohdistunutta väkivaltaa. Ja viime kuussa oli psyykkinen väkivalta tai henkinen väkivalta. Ensi kuussa on vielä seuraava webinaari, joka liittyy vaikeisiin erotilanteisiin ja väkivaltaepäilyihin niihin liittyen, mutta sitä markkinoidaan vielä tämän webinaarin loppupuolella. Ja tänä päivänä siis puhutaan nuorista, seksuaalisuudesta ja seksuaaliväkivallasta. Ja minä toimin puheenjohtajana tänään. Nimeni on Julia Korkman ja olen oikeuspsykologian dosentti. Ja tällä hetkellä minulla on myöskin tällainen asiantuntijapesti tässä Barnhouse-hankkeessa HUS, lasten ja nuorten oikeuspsykologian yksikön osalta. Tätä webinaaria, tätä aihetta toivottiin itse asiassa jo viime keväänä, kun meillä oli tämä ensimmäinen väkivaltateemaan liittyvä webinaari. Eli kysyttiin nimenomaan, että olisiko nuoriin liittyen ja olisiko seksuaaliväkivaltaan liittyen mahdollista saada tällainen teema. Ja näin ollen olemme tähän koonneet hyvän paneelin asiantuntijat, jotka valottaa tätä teemaa vähän eri näkökulmista. Ja yksi lähtökohta tähän tämän päivän aiheisiin on kyllä ollut se, että on tärkeää, että me kaikki, jotka työskentelemme lasten ja nuorten kanssa, osaamme kysyä tai olla valppaana sen suhteen, että onko nuorella seksuaalisen väkivallan kokemuksia, mutta ehkä vielä ennen sitä pitää osata puhua yleisesti ottaen seksuaalisuudesta. Ja mä alustan vähän tätä tämän päivän aiheita, eli tosiaan nuoret, seksuaalisuus ja seksuaaliväkivalta. Ja ehkä yksi lähtökohta tähän tämän päivän teemoihin on se, että seksuaalisuus on hyvin keskeinen nuorisoijan kehitystehtävä. Uskaltaisin väittää, että kaikkia nuoria askarruttavat seksuaalisuuteen liittyvät kysymykset. Ja onneksi kaikilla nuorilla ei todellakaan ole seksuaaliväkivaltakokemuksia, mutta varmaankin mieltä askarruttavia kysymyksiä ja varmaan monella myös kokemuksia, joista ovat hämmentyneitä. Me tiedetään, että FinSex-tutkimuksen perusteella niin noin kolmasosa naisista ja vajaa neljäsosa miehistä on olleet ensimmäisen kerran yhdynnässä alle 16-vuotiaina, eli suoja-ikärajaa nuorempina. Ja tämä tarkoittaa, että meillä on aika iso populaatio melko nuoria ihmisiä, jotka jo ovat seksuaalisesti aktiivisia, joten on hyvä varmistaa sitä, että mitä he tietää seksuaalisuudesta ja mitä meidän aikuisten tulisi osata, kun me keskustellaan heidän kanssaan seksuaalisuudesta ja muutenkin, mitä meidän tulisi tietää tämän päivän nuorten kokemus- ja ajatusmaailmasta. Meillä on muun muassa tutkimusprofessori Osmo Kontula valottamassa tutkimusnäkökulmasta tätä kysymystä, ja Riikka Ikonen kertoo kouluterveyskyselyn tuloksista näihin kysymyksiin liittyen. Myös lääkäri Pihla Sassi puhuu nuorten kohtaamisesta, kun seksuaalisuuden kipupisteitä lähestytään. Muun muassa kouluterveyskyselyssä käy ilmi, että lasten ja nuorten kokemukset seksuaaliväkivallasta ovat vähenemään päin, mikä on tietysti todella myönteinen asia. Eli kun tarkastellaan tätä ongelmaa tai ilmiötä muutaman vuosikymmenen ajanjaksona, niin nämä kokemukset ovat vähenemään päin. Kuitenkin tiedetään myös, että väkivaltakokemukset yleisesti ottaen ja mukaan lukien seksuaaliväkivaltakokemukset, niin kasaantuu pieneen, mutta hyvin haavoittuvaan ryhmään. Ja ehkä yksi sellainen keskeinen ryhmä ovat sijoitetut lapset ja nuoret. Uutisia seuratessa voi saada varsin erilaisen käsityksen tästä ongelman esiintyvyydestä. Eli paljon uutisoidaan sitä, että seksuaalirikokset, lapsiin kohdistuvat seksuaalirikokset olisivat lisääntymässä. Tässä ehkä käy ilmi, että tapa, jolla media tuo esille näitä otsikoita, on jossain määrin vääristävä usein. Eli itse asiassa, kun tarkastelette näiden otsikoiden alaotsikoita, niin käy ilmi, että kyse ei välttämättä ole itse ilmiön kasvusta, vaan siitä, että näistä ilmoitetaan paljon useammin poliisille. Ja niinhän me halutaankin. Me tiedetään monien vuosien tutkimusnäytön perusteella, että lapsiin kohdistuva seksuaalirikollisuus on mitä suurimmissa määrin, niin kuin seksuaalirikollisuus yleisestikin, piilorikollisuutta, josta liian harvoin ilmoitetaan. Mutta kun katsotaan tätä käyrää, niin nähdään itse asiassa, että lapsiin kohdistuva seksuaalinen väkivalta on vähentynyt samalla, kun ilmoitusten määrä on lisääntynyt merkittävästi. Eli nämä uutiset eivät ihan pidä paikkaansa.
ainakaan nämä yläotsikot. Sen sijaan mainitsinkin, että sijoitetut lapset ovat ihan erityisessä riskiä joutua hyväksikäytön kohteiksi. Me tiedetään monista tutkimuksista, muun muassa uhritutkimuksista ja kouluterveyskyselyistä, että ylipäätään väkivallan kokemukset ja huono-osaisuus monella tapaa kasaantuu pienelle ryhmälle. Mä toimin itse paljon muun muassa poliisien kouluttajana ja työnohjaan koulutan paljon nimenomaan näihin rikoksiin liittyvissä selvityksissä, ja kyllä merkittävä osa niistä nuorista, joita kuullaan poliisin toimesta, kun epäillään lapsiin kohdistuvia seksuaalirikoksia, ovat sijoitettua nuoria, jotka esimerkiksi haluaa lähteä niin sanotusti hatkoille siitä sijoituspaikasta ja ovat aktiivisesti itse yhteydessä aikuisiin ja sitten saavat yhteyden johonkin, jonka luo sitten menevät ja usein uhriutuvat kerta toisensa jälkeen. Ja nämä ovat tietysti hyvin niin kuin suuressa riskissä oleva ryhmä, ja heidän kohdalla ehkä edes se tiedon puute ei ole se varsinainen ongelma, vaan se kyvyttömyys suojautua, ja ehkä sellainen, ne interventiot olisi pitänyt tapahtua jo paljon aikaisemmin, mutta tähän liittyy siis tavallaan suurimmat riskit tähän ryhmään. Toinen ryhmä, joka kuitenkin jää aika näkymättömäksi tässä seksuaalirikosuhrikeskustelussa, ovat pojat. Ja ylipäätään ehkä, kun puhutaan seksuaalikasvatuksesta, aika paljon tuntuu siltä, että se keskittyy siihen, että miten osattaisi suojautua itse joutumasta rikoksen uhriksi, mikä on tietysti hyvä ja yksi erittäin tärkeä lähtökohta. Mutta me tiedetään myös, että mitä paremmin nuoret tietää, mitä parempia tietoja nuorilla on seksuaalisuudesta, niin sen paremmin he osaavat myös suojautua monella tapaa. Ja esimerkiksi tiedetään, että poikauhrit ovat vähemmän alttiita kertomaan hyväksikäyttökokemuksista verrattuna tyttöihin. Heille tämä on hankalampaa. Se voi osin ehkä liittyä juuri tähän ikään kuin mediakäsittelytapaan. Eli poikauhrit eivät ole kovin näkyvästi esillä. On myös puhuttu siitä, että miesten, poikien seksuaalisuus on sellainen, joka nostetaan aika kliseisellä tavalla esille, ja tämä ei ole ehkä enää ihan tätä päivää. Eli meidän täytyy osata paremmin puhua myös siis kaikille lapsille sukupuolesta riippumatta seksuaalisuudesta. Suostumuslaki on tulossa jollain tapaa. Siitä keskustellaan kiivasti tänä päivänä, että millainen siitä lopulta tulee, mutta se on ihan selvää, että suostumusperustainen seksuaalirikoslaki on tulossa. Ja se on tietenkin todella hyvä asia, mutta se tarkoittaa myös, että meidän aikuisten pitää osata nuorten ja lasten kanssa puhua suostumuksesta, siitä mitä se on ja mitä se käytännössä tarkoittaa. Melko pienestä pitäen tietysti lapsen kehityksen edellyttämällä tavalla. Ja toinen erittäin tärkeä asia, jos vertaa vaikkapa mun omaan nuoruuteen, jos mä vertaan, olen itse kolmen nuoren äiti, ja se heidän elämänsä on tietysti varsin erilaista, ja sosiaalinen ympäristö on hyvin pitkälti verkossa tai digitaalisessa mediassa. Niin myös seksuaalinen kanssakäyminen. Ja meillä on poliisi Maria Rossi täällä, joka puhuu tästä ilmiöstä. Ja tässäkin mä ajattelen, että meidän täytyy ymmärtää, missä ympäristössä lapset ovat. Me tiedetään, että nykyisin iso osa lapsiin kohdistuvista seksuaalirikoksista tapahtuu netissä, joten siihen liittyy näitä merkittäviä riskejä, ja lasten pitää osata orientoitua tässä. Mutta meidän täytyy ehkä myös hyväksyä se, että lasten ikään kuin normaaliin seksuaalisen käytökseen liittyvät asiat saattaa myös tapahtua verkossa. Ne eivät kaikki ole kriminalisoitavissa tai rikollisia tai edes välttämättä lapsille tai nuorille kielteisiä. Ja ehkä tässäkin, kun puhutaan seksuaalivalistuksesta, seksuaalikasvatuksesta, niin me ei voida lähteä siitä, että sanotaan vaan, että ikinä ei saa tehdä mitään seksuaalista ikään kuin digitaalisessa maailmassa. Se on varmaan yhtä vähän tehokasta kuin se, että normaalissa NS in real life -seksuaalikasvatuksessa sanottaisiin, että älkää ikinä harrastako seksiä. Me tiedetään hyvin, että sen kaltainen seksuaalikasvatus ei tuota hyviä tuloksia. Ilokseni huomasin, kun tätä aihetta pohdin, etsin sekä ihan keskustelupalstoilta että uutisista, että myös tieteellisestä kirjallisuudesta, että tätä on tutkijat tuoneet esille paljon. On hyviä jo ehdotuksia siitä, että kuinka voidaan tällaista turvallista seksuaalikäyttäytymistä myös digitaalisessa mediassa ikään kuin
opastaa tai siitä keskustella. Tämähän ei päde tietenkään vain lapsia ja nuoriin, vaan aikuisellakin on tämmöistä seksuaalista kanssakäymistä digitaalisessa mediassa, joten tällainen tietämys on varmaan kaikille tärkeää. Huomasin ilokseni, että ainakin Kouvolassa tähän on satsattu hyvällä tavalla. Nuorisotalon nuorten paikassa keskustellaan ehkäisypäivänä turvallisista seksuaalitavoista ja muun muassa nostettiin tämä seksiviestien lähettely eli sexting aika keskiöön. Tällaiset ikään kuin turvalliset tavat toimia digitaalisessa maailmassa, niin niihin liittyy esimerkiksi sellaiset asiat, jotka mitä ilmeisimmin monille nuorille on jo aika tuttuja. Eli jos lähetät jossain määrin paljastavan kuvan itsestäsi, älä lähetä kuvaa, jossa näkyy kasvot tai pää tai muuta tunnistetietoa. Ole ihan varma, että se, jolle lähetät kuvan, haluaa sen kuvan. Älä lähetä sellaiselle, jota et tunne hyvin ja niin edelleen. Ja nuorisokulttuurissa onkin jo mitä ilmeisimmin paljon tällaisia ihan fiksuja turvasääntöjä. Ehkä meidän aikuistenkin on hyvä nyt päivittää tietämyksemme tästä. Me tiedetään, että moni nuori ei välttämättä kerro seksuaaliväkivallan kokemuksista, ellei tällaisesta kysytä. Tämä on sikäli ongelmallista, että toisaalta suora kysyminen voi olla hyvinkin johdattelevaa ja jopa muokata nuoren omia kysymyksiä. Eli saatetaan ehkä jopa vääristää nuoren kokemuksia, jos me ei kysytä hyvin sensitiivisellä tavalla. Ja mä ajattelen itse, että ehkä parasta, mitä me voidaan tehdä, on nimenomaan se, että me jotka lasten ja nuorten kanssa työskentelemme, me opitaan puhumaan seksuaalisuudesta ja kysymään seksistä laajemmin ja ilman, että se painottuisi pelkästään tämmöiseen mahdolliseen kielteiseen kokemukseen. Sitten meillä on lapsia ja nuoria, joilla on todistetusti näitä kokemuksia, ja nämä ovat usein kriisin paikkoja sitten esimerkiksi koululle tai muulle lapsen ja nuoren ympäristölle, ja tästä psykologi Sini Vehkaoja tulee puhumaan, että miten lapsen ympäristössä voidaan sitten mahdollisimman hyvällä tavalla kohdata tätä lasta nuorta, ja ehkä sellainen keskeinen asia on se, että on olennaista, että muu arki pysyisi turvallisena, ja että lapsi ja nuori saa olla jatkossakin oma itsensä eikä kokemuksensa leimaama. Näillä saatesanoilla aloitan tämän päivän. Muistutan, että chatti on olemassa. Jos se ei näy heti, niin päivittäkää linkki, niin sen pitäisi tulla näkyville. Laittakaa chattiin kysymyksiä sitä mukaan, kun niitä tulee. Ollaan aikataulutettu niin, että on aina pieniä kysymysvälejä. Katsotaan kysymyksiä silloin. Jos niitä tulee enemmän kuin mihin pystytään vastaamaan, niin toimimme niin kuin keväälläkin toimimme, eli voidaan kirjallisesti myös sitten myöhemmin vastata näihin kysymyksiin ja laittaa Barnahus-hankkeen sivuille näitä kysymyksiä ja kirjallisia vastauksia.